Erinomaisen hyvää aurinkopäivää, hyvät ystävät. Tällä kertaa olen Nikon kanssa viemässä kopteria ylös ja aiheena on kiisteltu aihe. Ja tässä vaiheessa muuten terveisiä eduskuntaan Joakim Strandille, joka vie asiaa oikealla tavalla eteenpäin. Eli tehdäänkö Hietalahden stadionista L-mallinen vai U-mallinen? Riittääkö rahat? Mutta pian nähdään, miltä näyttää tämä kokonaisuus ilmasta käsin.